Morjesta, mä oon Antti. Metsä Topi. Me ollaan täällä Helsingin Atleettiklubin kädenvääntäjien viikkotreeneissä. Meillä on joka maanantai kello 7 kaapelitehtaalla meidän kädenvääntötreenit. Saa tulla, jos kädenvääntö kiinnostaa ja saatut vaikuttamaan pääkaupunkiseudulla. Tämä video käsittelee meidän tämän vuoden 2023 niin vuosihaastetta. Eli meillä on joka vuosi kädenvääntöjaostolla oma vuosihaaste. Topi, mistä tässä on kyse? Joo, tosiaan tämän vuoden vuosihaaste. Hauis kääntyi istuen reisien päältä mutkatangolla. Wow! Erittäin paljon tehty liike kädenvääntäjien maailmassa. Moni tekee, voidaan heti katsoa, missä mennään itse ja mitä tänään jengi liikkuu. Kyllä, ja vuosihaastehan meillä on joka vuosi tämmöinen haaste, ja pointti on siinä, että se yleensä tehdään niin reenien alkuun ja tyypit pääsee testaamaan ja näkemään toistensa tasoja ja myös kannustaa ja kehittyy läpi vuoden. Että nyt kun tammikuussa aloitetaan, niin siellä marras-joulukuussa ne tulokset alkaa olenkin sitä ihan eri koko luokkaa, mutta tosiaan mennään katsomaan, että miten nostot tänään sitten sujuu. Eli kantapäät maassa. Hyvin tulee! Kyllä! Helppo! Eteenpäin, niin ei voi olla vielä niin kuin lähelläkään raittaa. Mut vakuuttava tekästi. On. Tietää, että siellä on vielä 20 kiinni. Tuli jo.
Veisikö hei? Lähetäänkö oikein? No mä ajattelin, että ei vaan ottaa työtä. Oli vasta lämmittää. Oho! Mitä helvettiä? No niin. Jätkä ei tullu pelleille tänne. Kokeillaan vielä. Mihinkään? Se on pusi. Helppo. Nyt ei enää tehdä kakkosia. Mä sanoin, että pihmeä enikä. Tulee! Helppo. Ei paina mitään. Vaihdot kapeeksi. Koko ajan sanon. Anna. Mä vaan huutelen tyhmyyksiä videolla. Mitä? Huutelin. Täällä vaihdot kapeeksi. Kaikki sanot kapeeksi. Kyllä mä teen eka level. Kapea vaan sattuu vitustella ranteisiin. Ei paina mitään. Niin tulee. Se on helppo. Kyllä. Pitäisikö mun mennä siihen suoraan? Niin, hyppää yli vähän. Mä hyppään 80. Perkele. Se on se, minkä mä haluan saada. Ei mieluummin siihen kuin välistä. Niin. Mitä se on antoja paljon? Mitä? No niin! Pitää vetää. Hyvin lähtee! Ei mitään! Pitää vetää. Hyvin lähellä, hyvin lähellä. Ensi viikolla tulee. Kyllä hyvin. Nyt sano painokoneella. Ei mihinkään.